Pistorasioiden ja valaisinten paikkoja alettiin katteleen sitten pohjapiirustuksen kautta. Ja tämä oli aika haastavaa, koska ne piti ikään kuin, visualisoida ja fantasioida, että missä me tullaan käyttämään sähköä ja mihin me tarvitaan valoa. Ja toi on, mä luulen, että toi on sellainen homma, missä saattaa helposti mennä vikaa, jos tekee hätiköiden, että sitä saa kyllä pyöritellä. Kokemuksen kautta vähän oli jo jäsentynyt, että mihin me halutaan pistorasiat keittiön työtasoilla, eli alas, koska sitten ei tarvitse laittaa niin piuhoja sinne ylös. Toinen pieni erikoisuus on itse asiassa siellä keittiössä on tällainen kaappi, missä on samassa paikassa kahvimukit, papumylly, kahvikone ja sitten pistokkeet niitä varten, samoin kuin valot. Niin se on niinku all in one ratkaisu. Se nähdään seuraavassa blogissa sitten. Nyt ollaan tässä spa-osastolla ja tässä on yksi esimerkki asiasta, jota ei välttämättä tule ajatelleeksi etukäteen. Eli se, että tällaisilla spoteillakin ja myös ilmastointikanavilla on värinsä. Eli nyt sitten pohditaan, että pitäisikö niistä kuitenkin laittaa mustat versiot paikoilleen mieluummin. Hanoiksi päädyttiin valitsemaan tällaiset vähän erikoisemmat. Eli nämä on Tapwellin tällaiset messingin väriset, superhienot, mutta vähän tuhruset just nyt. Sopii mun mielestä hienosti tähän tummaan maisemaan tässä. Ehdittiin jo pohtia, että pakataanko palovarottimet mukaan tuosta aiemmasta kämpästä, mutta nehän oli näköjään valmiiksi asennettuna täällä. Että se oli taas yksi juttu, mitä ei tarvitse itse tehdä. Työn jälki on mun mielestä hyvinkin siistiä. Eipä täältä hirveästi mitään sellaisia rosoja löydä, ainakaan mun harjaantumaton silmä. Taloa viimeistellään nyt ja aika paljon